Naurujooga on siis tämmöinen aika uuskin harjoitusmuoto, jos tehdään nauruharjoitukset. Se jooga-sana tietyllä tavalla on vähän harhaanjohtava, että siinä enemmän niin kuin joogista on syvähengitysharjoitukset. Mutta siinä tehdään erilaisia nauruharjoituksia ja tämä lajin kehittäjä, intialainen tohtori Madan Kataria, niin totesi, että naurulla on aivan valtavasti meidän ihmiseen, niin henkiseen kuin fyysiseen hyvinvointiin, vaikuttavia positiivisia tekijöitä, ja sen takia se koko laji lähti kehittyä. Ja mikä mua itteeni kiehtoo siinä, niin lapselle luontaista on nauraa niin kuin satoja kertoja päivässä, ja me aikuiset, monesti ne jää niin kuin yhden käden sormien kertoihin, mitä tulee naurettua, varsinkin jos sä oot sellaisessa stressaavassa elämänkierteessä, niin et mitä tekee se, kun sä oikeasti alat nauraa? Miten paljon se vaikuttaa sun aivoihin niin, että sä alat huomaa positiivista juttuja elämässä, sä alat nähdä ees niitä mahdollisuuksia, mitä sulla on? Niin se on sellainen jotenkin, minkä mä koen niin kuin tosi merkitykselliseksi siinä. Ja mä oon itse tehnyt toimintaterapeuttina paljon töitä kipupotilaiden kanssa ja haastavissa elämäntilanteissa olevien ihmisten kanssa. Ja se, mitä on nähnyt, että mitä nauru voi saada aikaan vaikka heidän elämässään, niin on ollut ihan huikeeta. Minkälainen tuommoinen nauru, joka harjoituskäytännössä on? Onko se, niin kuin mennään puoleksitoista tunniksi nauramaan jonnekin vai? Joo, se sisältää. Siinä on tietynlainen runko monesti, että miten se naurusessio etenee, mutta et siellä tehdään tosissaan erilaisia nauruharjoituksia, sitten siellä on naurumeditaatiota, tehdään syvähengitysharjoituksia, ja sitten jokainen ohjaaja persoonansa mukaan voi vähän yhdistää sinne, oli se sitten venyttelyä tai töttörön huutamista tai mitä yleensä. Ja itse asiassa ihan loistava nauru on sellaiset, että purkamaan tunteita, me niin usein padotaan myös kaikkea sellaista niin kuin ikävää, tulee vaikka suuttumuksen tunnetta tai muuta, niin sä vaan pusket sen tonne johonkin piiloon, niin naurun kautta on tosi turvallista ja helppoa niin kuin energeettisesti vapauttaa se tunne.